Hei, tällä videolla me käydään It's Learning-toiminnoista kysely. Eli toivon mukaan te olette katsonut jo, miten tehdään sivu ja tehtävänanto ja tehtävä. Eli tiedätte, miten ne tehdään. Ja nyt sitten lähdetään tekemään tämmöistä kyselyä. Ja tämä kysely ei ole nyt semmoinen arvioitava kysely, vaan tämmöinen, millä kartoitetaan, että mitä mieltä vaikkapa opiskelijat on vaikkapa kurssin työskentelytavoista tai mitä ikinä. Ja valitaan täältä siis lisää ja näytä kaikki ja rullataan vähän alaspäin ja otetaan täältä aktiviteeteista sitten kysely. Ja annetaan tälle kyselylle nimi, vaikkapa tällainen kuin käsityksiä It's Learningista. Ja sitten annetaan tänne joku teksti, että mikä kuvaisi tätä meidän kyselyä. Eli laitan tähän vaikka, että kerro alkuvaikutelmasi It's Learning oppimisalustasta. Ja tähän saa siis ihan vastata sitten, kun tänne ohjesivustolle törmää, niin me ihan toivotaankin, että tähän kyselyyn vastattaisiin. Jos olisi jokin kysely oikealla kurssilla eikä tämmöisellä ohjesivustolla, niin voitaisiin laittaa tälle määräaika. Me voidaan antaa se joko tiettyyn kellonaikaan tiettynä päivänä, tai sitten vain jonkun tietyn päivän päätteeksi, mikä nyt sitten onkaan parempi. Ja sitten me voidaan valita, että ketkä tähän, tai niin kuin, että miten tähän voi vastata, että pitääkö antaa nimi vai ei. Me voidaan myös, jos me jaetaan meidän kurssia niin kuin koulun ulkopuolelle, niin kuin, että se on kaikille avoin, niin sitten me voidaan valita myös toi avoin ulkoisesti. Valitaan tuosta, että näytä kaikki kysymykset yhdellä sivulla, niin sitten se voi olla ehkä vähän selkeämpi. Jos teillä on paljon kysymyksiä, niin sitten ehkä kaikki kysymykset, tai niin kuin jokainen kysymys omalla sivullaan, mutta nyt me ei varmaankaan tehdä kovin montaa kysymystä, niin pistetään kaikki samalle sivulle. Nyt kun meillä ei ole vielä yhtään kysymystä sieltä, niin painetaan, että se ei ole aktiivinen. Tämän pystyy myöhemmin muuttaa ihan helposti, että ei ole mikään ongelma. Laitetaan nyt, että ei aktiivinen, koska meillä ei ole mitään kysymyksiä siellä vielä. Jos me haluttaisiin, me voitaisiin asettaa sille jokin aikaväli, vaikkapa, että vastaa vaikka ensi viikon aikana tähän kyselyyn. Mutta otetaan nyt toi, että se ei ole aktiivinen, eli kukaan ei voi siihen vastata. Painetaan tallenna. Ja tästä sen näkee, että se ei ole aktiivinen se tehtävä tai kysely, kun se on tolleen kursiivilla. Eli jos se on niin kun, että sen pystyy tekemään sen tehtävä ja se on näkyvissä opiskelijoille, niin sitten se näkyy tämmöisenä tavallisena tekstinä. Ja jos ei se näy opiskelijoille ja kukaan ei pysty siihen vastaamaan, niin se näkyy kursiivilla. Ja nyt lähdetään tekemään tänne kysymyksiä. Ja otetaan tuolta nyt vaikkapa monivalintakysymys. Ja otetaan tolleen, mikä on ensivaikutelmasi It's Learningista. Ja annetaan tänne vaihtoehtoja. Annetaan nyt, että tämä on vaikea käyttää. Tämä on helppo käyttää. Nyt mä oon tehnyt tänne muutaman vaihtoehdon. Ja tehdään tähän nyt vielä yksi vaihtoehto lisää. Eli vaikkapa tämmöinen kuin vaikuttaa lupaavalta ja lisätään vielä se tonne noin. Jos me haluttaisiin jotain, todettaisiin, että täällä on niin kuin jokin kirjoitusvirhe tai jotain muuta vastaavaa, niin voidaan valita tuosta vaikkapa toi viimeinen ja laittaa muokkaa ja sitten muokata sitä vaihtoehtoa. Tai sitten me voitaisiin se poistaa sitä, jos me haluttaisiin. Ja nyt sallitaan, että voi vastata useamman kohdan sieltä ja painetaan tallenna. Ja käydään katsomassa, että miltä se näyttää. Mennään tänne kyselypuolelle. Ja voidaan katsoa vaikka tuosta, että tee kysely. Niin sitten se näyttää täältä. Ja käydään lisäämässä vielä jokin toinen kysymystyyppi. Pistän tuohon vaikka avoin kyselykysymys. Laitetaan tähän nyt sitten vaikka tällainen tehtävä kuin millaista koulutusta kaipaisit It's Learningiin liittyen. Ja siihen voi sitten antaa sitten avoimen vastauksen. Hyvä.
Mä teen myöhemmin vielä muutaman kysymyksen lisää, mutta katsotaan, miten tämä sitten laittaisi käyntiin. Eli palataan tänne kyselypuolelle. Ja täältä, jos mä painaisin aktivoi, niin sitten tähän kyselyyn voitaisiin lähteä vastaamaan. Mutta mä teen sinne vielä muutaman kysymyksen lisää, niin mä otan sen sitten pois käytöstä vielä. Ja nyt osaat siis tehdä kyselyn It's Learningissa. Kiitos.